Tämänkertaisessa jaksossa ollaankin saavuttu tänne Huittisiin ja kerrohan vähän kuka meillä on sillä kameran toisella puolella. Virtasen Jonne HVT-yhtiöltä Huittisista ja ollaan tänne raskaan kaluston korjaamo tässä Jokilevon teollisuusalueella. Ja miten tässä oliko niin, että teillä on toiminta alkanut tässä, oliko 19-20 vuoden taitteessa? Joo, siinä nurkilla on sillä lailla, että on yhtiö laitettu pystyyn ja se on sillä lailla niinku, mä en muista alkoiko heti niin kuin toiminta missä mittakaavassa, mutta se, että siitä se on pikkuhiljaa kasvatettu ja näihin tiloihin tultu ja sitten vähän laajennuttukin tässä näin niin että siinä ne pääpiirteittäin niin on juu, että näissä tiloissa nyt tähän tehtiin mun käsittääkseni silloin pieni laajennus tähän halliin, että saatiin nämä myymälätilat tähän ja muuta. Kyllä, ja sitten se, että varmaan monelle, jotka ei välttämättä tiedä tai jolla voi olla sellainen väärä käsitys, niin onko ymmärtänyt oikein, että tässä on niin kuin hievasen tuo kuljetusyhtiötoiminta mukana, mutta te pyöritätte ihan kaupallista korjaamoa kuitenkin tässä. Joo, sehän on siis ihan selvä asia, että mikä monella on mielessä, kun tässä on kuljetusyritys toimii samoissa tiloissa, niin ei olla kuljetusyrityksen paja, vaan ollaan ihan ulkopuolinen, että tehdään ulkopuolisia asiakkaita ja kaupallinen paja tosiaan, että yritetään tulla sillä toimeen, että tehdään kaikkien vehkeitä eikä vaan noita niin kuin mitä tässä samassa pihassa on. Juurikin näin. No mitäs teillä on tässä vähän varaosa-varastoa kanssa ja kaiken näköistä löytyy vähän käsivarastostakin suoraan. Että. Joo, kyllä sillä lailla, että yritetään pitää ja totta kai aina sen mukaan sitten miten elämä pyörii, että huomataan, että mitä tuotetta menee, niin sitten niitä pidetään hyllyssä ja mitä ei enää mene, että rupeaa olemaan se vanhempaan kalustoon, niin niitä sitten totta kai aina sitä mukaan poistellaan. Että kuulostellaan sitä, mitä asiakkaat on vailla ja muuta, niin niitä koitetaan pitää tässä saatavilla, kun meilläkin on kumminkin on muutamia asiakkaita semmoisia, ketä paljon tekee itsekin, niin täytyy olla sitten sillä lailla, että kun ne viikonloppuisin tekee, että ne saa meiltä kamppeet sitten, niin sillä lailla ollaan pyritty. Kyllä, ja sitten vaikka ei tästä löydy, niin sitten taas on hyvä verkosto, totta kai raskassa ja ketjun kautta varsinkin, niin aamuksi saa valtaosan. Ja vaikka myöhään ehtoostakin tilaa, niin Jyväskylästähän keskusvarastolta paukahtaa niin kuin osa tähän niin kuin Manulle illalle. Se helpottaa siis tosi paljon, koska se nyt on selvää, että kun tilaa ei ole loputtomasti varmasti kellään, niin ei pysty ihan kaikkea pitämään, niin se, että se on helpottanut kyllä niin kuin paljon, että saadaan niin kuin melkein kaikki aina aamuksi. Kyllä. Pitäisikö meidän lähteä vähän tuonne pajan puolelle kahtelemaan ja niin vähän sitten samalla kertomaan niistä palveluista niin kuin tarkemminkin. Niin ei muuta kuin johdata vaan, niin seuraa johtajaa. Näin kattoon täältä. Tässä tosiaan on vähän tätä käsivarastoa, löytyy suodatinta ja kaiken näköistä pientä. Joo, ja sitten tosiaan täällä on hydrauliikka, letkuja, nippoja, meillä on ihan ok varastot ja sitten tuolla yläkerrassa on ilmapalkeet ja muut semmoiset, mutta näitä meillä on ihan ok, tämä hydrauliikkapuoli ollaan saatu pidettyä. Niin joo, teillä on letkupalvelu myöskin. On, löytyy juu siihen kaikki vehkeet. Kyllä. Siinä käveltiinkin just ja pesuri ohite. Onko niin, että Hievanenko sitten pyörittää pesuhallipuolta sitten tuossa periaatteessa? Joo, Henkalla on siinä sitten erikseen tässä samoissa tiloissa, niin sillä on toinen pesuhalli tuossa. Pesuhalli onnistuu säiliöpesut ja päällipesut ja muut niin se on sitten taas niinku sen toimintaa, mikä tietysti palvelee häntä itteensäkin, että on iso määrä kalustoa, niin on vehkeet, millä pidetään niistä huolta. Juurikin näin. No mites teillä tässä on? Tässä on niin kuin yksi pitkä läpiajettava monttupaikka ja sitten saa vielä muutaman vähän lyhkäisemmän tai saa pelkkää kärryä tai nuppiakin. Joo, meillä tosiaan tuli tuossa kevään nurkilla, se oli vai talvella. No tässä kumminkin lähiaikoina niin tuli laajennustilaa hankittiin lisää hallia, niin meillä tuli tähän näin sitten niin kuin tähän pajan puolelle käytännössä niin kuin kaksi paikkaa ja vähän kalustoon koosta riippuen, niin saadaan kolmekin tuotetta lisää tähän hallin puolelle, että pystytään nyt tekemään, niin toi. Sen puolesta on tilat täällä yläpuolella, niin sitten yläkerrassa vaikka onkin vähän pienet, niin silti on huomattavasti paljon paremmat, mitä ne oli meillä tässä hetki sitten. Että pystytään vastaan eri tavalla siihen huutoon, että kun tulee tavaraa, niin saadaan pidettyä paikkoja sillä, että saadaan nopealla aikataululla aina tuotteet sisälle, koska sehän on niinku
siihen täytyy pyrkiä ja ollaan aina pyrittykin, että kun joku soittaa, että miten onnistuu, niin ollaan sanottu, että heti, että täytyy pystyä vastaan siihen tarpeeseen, että saataisiin heti työn alle vaan sitä tavaraa, koska se maksaa aina yrittäjälle, kun ne vehkeet on pajalla. Oli just sanomassa sitä, että se kuitenkin se vahinko ei tule niin sanotusti kellokaulassa, vaan se kun se vikaa tulee, niin se pitäisi saada mahdollisimman nopeasti sitten taas tehtyä. Totta kai jos on jotain tiedossa tulevaa huolta ja muuten ne voi ennakoida ja aikatauluttaa, mutta sitä on sitä heti piti tarvetta vaan tänä päivänä aika usein, niin tällä alalla varsinkin. On, ja meillähän on siis se nyt tuossa jäi alussa sanomattakin, että meillähän on 247 huoltopalvelu, huoltoautolla kuljetaan tässä Länsi-Suomen alueella, että se on ollut ton toimitusjohtaja Heiniä, että hän on siitä pitänyt huolen, että hän lähtee sitten, jos tulee joku hätä, niin mihin aikoihin vaan sitten kyllä tien päälle auttaa, jos ei tähän pääse. Kyllä. No siitä päästäänkin hyvin oikeastaan siihen perusasiaan, että miten te niin kuin normaalisti palvelette, niin kuin jos mennään tavallaan kelloajan mukaan arkisin ja jostain johonkin? Niin, arkisin 8 aikaa tullaan töihin ja 4:30 lähdetään, taikka sitten kun hommat on valmiit, että ollaan pidetty sillä lailla, että ei ole niin justiinsa se ilta, että jos on paniikki, niin sitten tehdään, että meillä on siitä suuri kiitos henkilökunnalle, että on löydetty hyviä työntekijöitä, että niillä ei ole semmonen, että siinä kohtaa kun kello lyö 4:30, niin tiputetaan työkalut ja lähdetään pois, kun asiakas seisoo vieressä. Että ollaan pyritty siihen, että tehdään kuntoon, jos on semmonen, että on pakko ja on mahdollisuus saada se kuntoon, niin tehdään ne pois sitten Ja sitten tietysti justiinsa viikonloppuisinkin tehdään sopimuksen mukaan lauantaisin milloin onkin, että se on aina vähän sitten, että jos on tarvetta, niin pyritään aina järjestää sitten, että miten onkin. Ei olla sillainen viikonloppuisia aukioloaikoja, meillä ei taida varsinaisesti olla, että ne on sitten sopimuksen mukaan kysyttäessä ja sovittaessa. Kyllä. Mites teillä tällä hetkellä väkeä on tässä kaiken kaikkiaan? Niin kuin... Meillä on tässä niin asentajia on tällä hetkellä niin pari kappaletta tässä asennuspuolella ja sitten itse teen aina kun tarve vaatii, että tulee jotakin ja sitten meillä on tuo alahallilla, käydään siellä myöhemmin, niin meillä on päällirakenne, on ihan oma mies siihen sitten, että ketä tekee niin päällirakenne ja metallitöitä niin pääasiallisesti vallan. Kyllä. No joo, tässä sitä on. Miten ihan niinku palveluina, jos nyt ylipäätänsä, niin mitä kaikkea teiltä niinku saa? Huolto, korjaus, erikoispuoli? Ollaan pyritty tekemään oikeastaan mitä vaan, että kun on pieni paja ja pieni paikka, niin se työ täytyy melkein ottaa mitä tarjotaan. Että ollaan tehty moottorihommia, että puretaan ihan alusta loppuun ja on sillä lailla tuossa niinku yhteyksiä, että saadaan koneisteltua osia ja kaikkia muita ja vaihdelaatikoita on tehty joitakin ja kytkimiä ja sitten just kaiken näköistä perushuoltoa, että jousta ja ilmapussia ja ihan mitä vaan oikeastaan, niin kaikkea on pyritty tekemään kyllä. Kyllä. Ja niin kuin äsken just tuossa vähän katsottiinkin, niin raskasta kalustoa ylipäätänsä, mutta nytkin taitaa olla joku traktorin perävaunu, mutta siinähän on hyvin pitkälti samanlaiset akselisysteemit ja muut kuin kuorma-autossakin. Ja joo, semmoista rakennetyötä, jos näin voi sanoa. On sitä justiinsa ja se, että sillä lailla se vähän onkin, mitä on noille tuossa koittanut sanoa, kun on, että pelataan tietysti niillä vahvuuksilla, kun jokaisella ihmisellä on vahvuutensa oman työnsä suhteen, mutta se, että kun ollaan pieni paja, niin täytyy osata kaikkia ja vähän tehdä kaikkea. Että sillä lailla on onnistunut kyllä hyvin mun mielestä niin kuin työntekijäpuoli, että ei ole oikeastaan väliä mitä tehdään, niin ei ne kukaan tule sanoa, että en mä tohon rupea, kun ei toi ole mun homma. Niin. Kaikki onnistuu toisinsa, että niin. Kannattaa epäröimättä tulla kysymään. Joo, niin, ilman muuta soitellaan ja kysellään, niin yleensä ollaan joku ratkaisu aina saatu tehtyä. Kyllä. Miten päästään eteenpäin. Ja sitten muistinko mä oikein, että teillä taisi olla jotain pientä, voidaan kävellä samalla tänne vähän niin kuin ulko-ovelle päin, mutta teillä oli jotain vähän rengaskonettakin taisi olla tässä näin. Joo, sekin on enemmän Henkan puolen hommia, että JH-pesuhuoltojen kautta onnistuu niin on tosiaan rengaskoneet ja käsittääkseni aika kilpailukykyiseen hintaan saadaan rengasta sieltäkin kautta. Että kyllä. Henkka hoitaa sitä hommaa tossa. Kyllä, mutta tarvittaessa saa nekin tässä vaikka sitten huollon yhteydessä, jos ruvetaan vaikka jarruja tekemään tai muuta, niin että onpa vähän huono kummi, niin saa senkin vaihdettua. On tehty sillä lailla monesti, että kun on asiakkaita tuossa noin ja katsellaan niitä sitten, että on jotain vikaa, niin soitetaan, että saadaanko laitettua, että on mahdollisuus ja harvoin kukaan sanoo, että älkää pistäkö, jos on renkaat rikki. No tämäpä juuri.
Joo. Ei mitään, lähdetään pätkästään tähän kohtaan ja käydään vähän tutustua vielä siihen niin sanottuun uudispuoleen, jos näin voi sanoa, päällerakennepuoleen vähän, niin mennään tuonne toiseen halliin. Joo, käydään siellä katsomassa. Nyt päästiinkin tänne, voisiko sanoa omalla tavallaan vähän niin kuin siistimmälle puolelle. Toki eihän tuo nyt ollut millään tavalla likainen tuo Pajankaan puoli, mutta täällä tehdään taikoja. Eli kerros vähän, mitä te täällä touhuatte. Täällä pyritään tekemään niin kuin kaikkea uutta tehdään niin kuin täällä nimenomaan. Että sen takia tämä on ehkä vähän siistimpi puoli, että tehdään siistiä hommaa ja uutta siistiä tavaraa. Että toi nykki on tuossa justiinsa kärryllinen, niin tehdään 3 koukkulavaa on asiakkaalle tulossa, niin siinä no jotain tommosia, siis onko se niinku, se on vaihtolava, koukkulava, mutta se on eriste seinällä niinku? Joo, se on semmosella ja sitten kun käsittääkseni sillä ajettiin kaiken näköistä sellaista jauhotavaraa ja muuta, niin täytyy olla sellainen, että se liukuu mukavasti. Aivan, se ei jässää kiinni seiniin, eikä kyllä. Sitä justiin, lavarungot on nyt maalarilla, että ne on tehty ja nyt tuli nuo elementit, tuliko ne viime viikolla vai millään, niin päästään sitten kasaileen, kun saadaan ne maalauksesta. Ja meillä on tosiaan tässä Juunissa sillä lailla nämä tilat tuli siihen sitten, että saatiin tuolta ylähallista nimenomaan meteliä pois ja tilaa sitten molemmin puolin, että kun siellä alun perin tehtiin noita päällirakenteita, niin se on vähän, se ei toimi oikein niin kuin käytännössä, että toinen koittaa tehdä vaihdelaatikkoremonttia ja toinen rälläköi vieressä, niin se ei toimi yhtälönä. No se on joo ihan varmasti niinku totta, mutta teillä on täällä niinku metallintyöstövehkeet ja muut niinku löytyy suoraan ja on sorvia ja on juu, niihin on niinku semmosia hankittu nyt tässä sit samalla kun tehtiin tosiaan tuli tätä hallilaajennustilaa, niin sitten on tullut uusia vehkeitä samalla sitä mukaan, että pystytään niinku tekee mahdollisimman paljon itse ja siihen niinku pyritäänkin. Ei tarvii ostaa valmiita leikkeitä eikä muita suoraan, vaan se, että ne vaan tulee pelkät levyt ja rauat vaan ja tehdään sitten niinku kaikki nimenomaan sitä kokoonpanot itse. Sitä justiin, että voidaan katsoa tuolta että on sitä, meillä on leikkurit ja särmärit ja kaikki muut kanttikoneet ja systeemit. Ja pyritty justiin siihen, että ostetaan nimenomaan sitä levytavaraa ja siitä sitten tehdään niitä itse sitten semmosia aina sitä mukaan, mitä satutaan tarviimaan, että se helpottaa sitä ja lisää tietysti jossain määrin sitten sitä mahdollisuutta siihen hintapolitiikkaan, että kun ei ole pakko ostaa kaikkea teetettynä, vaan voidaan ostaa nimenomaan levytavaraa tosta ja sitten ensin tästä näin saadaan leikkailtua sen kokoisia palasia, kun ikinä halutaan ja sitten sen jälkeen kanttaillaan ne sellaiseen malliin, kun tarvitaan. Että niin ja sitten se, että semmoinen tietynlainen kustomointihomma varmaan onnistuu, että saa tehtyä just niin kuin asiakas haluaa semmoisen niin kuin hyvänlaisen, että pystyy muokkaamaan. Ei ole tosiaan semmoinen, että meiltä saa just tasan tämmöistä, koska tämmöisiä tavaroita on saatavilla tuolta markkinoilta, vaan se, että pystytään tekemään itse sitten just toiveiden mukaan, että asiakkaat tulee tähän näin ja niillä on joku toive, että ne haluaa nimenomaan tämmöisen, niin sitten sitä vähän aikaa suunnitellaan ja ruvetaan tekemään. Kyllä. Ja muistanko, mä tässä kävin muutama viikko sitten, niin niistä oli jotain akselimuutoshommaakin. Ettekö te tee jotain semmoista, tai joku telitys oli ainakin, joku Euroopan vaunumuutoskin, oli tuolla silloin joku papukärry? Joo, tuolla on semmoinen, se on itse asiassa myös noita hievasen hankintoja, että se oli se jossain kohtaa ostanut, että on niinku säiliökärry, puoliperä ja siitä tehdään, että pistetään siihen kiekkarit ja kääntökehät ja systeemit ja tehdään sitä täysperävaunua. Meillä semmosia ja yksi tehtiin tuossa muistaakseni se tuli viime vuonna valmiiksi, niin tehtiin rehun ajoon kippivaunu uusi, että ihan täysin, että siihen tuli vanha säiliö päälle, mitä vähän jatkettiin, mutta muuten tehtiin sitten rungot ja kaikki uudet, että akselit tuli asiakkaalta, siitä se oli ilmeisesti niin alun perin lähtikin, että sillä oli akselit valmiina ja semmoinen vanha vähän lyhkäinen säiliö, niin sitten siihen tehtiin jatkot siihen ja otettiin akselit syötykäyttöön ja tehtiin siihen runko päälle. Niin siitä se saatiin sitten tehtyä, että tehtiin niin sanotusti alusta loppuun yksi vaunu asiakkaalle. Juu. Kyllä. No ei, tää vaikuttaa oikein hyvältä niin. Tähän loppuun, jos vielä sanot, että vielä paikan osoitteen ja tosiaan nimen, niin jää vielä lopussakin, ketkä video on jaksanut loppuun asti kahtoa, niin
mieleen? HVT-yhtiöt ja... Linnaherran kadulla Huittisissa löytyy Jokilevon teollisuusalueelta ja löytyy Ratkaissarjan sivuilta yhteystietoja. Meikäläisen puhelinnumero on siellä ja Aatulle on puhelinnumerot ja sähköpostitiet. Teihin yhteyttä ne laitetaan kalustokuntoon tässä. Joo. Huittiset ja lähialue. Nimenomaan. Tai vähän kauemmaskin tarvittaessa. Joo, ei ole väliä. Ei mitään, kiitoksia. Kiitos oikein paljon.